jaksavat ja kaikkiin lajiin ottaa osaa. Että tuota, ei pelkästään pitänyt erittäytyä johonkin yhteen lajiin, vaan kaikki. Ja jokainen lajihan kehittää eri jaksossa. Sitten vasta kun tulee se ikä, että valitsee oman koiransa. Tämä oli minun isäni perintöä. Onko meidän jo sanottu väärin? Tähän mennessä mennyt kaikki oikein. Tähän asti on kaikki oikein. Se on tosiaan ihan totta, että nuoremmat lapsille ja nuorille on tärkeää arvostaa monia eri lajeja. Mikäs teillä oli itsellänne se? No minä minä olen mikään huippu-urheilija ollut ikinä, mutta minä olen aina ollut mukana. Yleensä minä olin, mitkä se oli semmoinen, tai pesäpallohan minun on oikein päälaji ollut aina. Ja minä olen pelannut KPLS ja sitten missä muualla paikkakunnalla, niin aina joukkueissa. Mutta minulla oli niin kuin tässä yleisurheilussa niin kolmi ottelu. Mitähän siihen kolmi ottelu on kuullut, mutta kuitenkin niin se oli semmoinen. Se oli läheinen. Se oli niin kuin paras. Se on ollut varmaan pallonheitto. Toisessa hävintä ja toisessa sattuu, joka tulee toiseksi tai kolmanneksi. No siinäkin tulee se monipuolisuus. Se tulee, että se kolme ottelu oli niin kuin mulla itselläni. No olihan niin kuin, mitä se oli juostiin, pikajuoksu oli ja enkä me mikään kestävyysjuoksu on harjoittanut. Pissi 50 metriä, en muista 100 metriä se missi on ollut. Ja viestissä olen ollut. Ei niitä tarvitse kyllä sinne kirjoittaa. No, jotain muistella. Mitäs urheilu on teille antanut? Se on antanut mulle terveyttä ja ikää. Ja antaa edelleen. Me olen nyt minä olen aika vanha, mutta vieläkin niin kävelen, että minulla on ehdottomasti, jos työn käveli sitten, niin kun liikkuu sitten, niin sanoo, että riittääkö 2 vai riittääkö 16 kilometriä päivässä. Ne kahdessa vähintään, jos niin kykenisin sillä tavalla, että on ilma semmoinen sateinen, että pääsen, niin kävelen sen vähintään 2 kilometriä. Ja 16 kilometriä oli toki tarin mukaan pisin päivä, mitä me on kävellyt. Siltä väliltä, että urheilu on antanut sitä. Siis terveyttä ja liikuntakykyä vielä. Ja on näitä nyt sitten, että ei ole nyt mitään suurempia sairauksia ja ollut vähän hyvää. Ja aloitetaan taisi vuonna 90. Miten? Se on kunnioitettu, eikä te olette saman ikäinen kuin minun isäni. Hän. 89. Ensi vuonna täytetty 90. Ensi vuonna täytetty ja vuoden päästä täytetty 90. Ja kun on 27 syntynyt. 88 sitten. Mutta no juuri, niin, sitten se on niinku helmikuussa, se on helmikuussa, niin se on niinku melkein niinku vuoden päästä. 27. Kätilön mukaan. Niin, kätilön mukaan. Isä kertoi minulle, kun minä kävin, että minä olen silloin syntynyt ja oli 31 astetta pakkasta ja hän haki kätilön silloin. No sunnuntai aamuna syntynyt. Niin. Mitä tässä nyt muuta pitää urheilua? Ja sitä, että minä mielelläni katson ja tulen tänne, kun istuu jossakin, anteeksi vaan, tällaisten vanhojen ämmien kahvikokouksissa. On mukavampi katsella kisoja. Ja on paljon mukavampi katsella. Ja kukaan ei sitä ymmärrä, vaan minua aina toivottaa, että siellä on muitakin vanhoja, menkää sinne. Niin miksi minä sanon, että järjestäkää, kun kävelykadulla oli kerran noin joku, mikähän festivaali siinä oli näitä, niin minusta oli hirveän hyvä katsoa näitä nuoria, kun ne tanssivat ja esittivät siinä jotakin.
mun mielestä se virkistää paljon enemmän kuin se, kun istuu jonkun kahvikupin ääressä ja valittaa koko ajan. Se on kyllä totta. No, mitä sä voisitte sanoa näille nuorille urheilijoille? Sellaiset terveisiä? Mitä minä nuorille urheilijoille pystyisin sanomaan? Sitä vanhaa siterasta, voitto ei ole tärkein, mutta on osanotto. Ja se hyvä mieli, minkä siitä urheilusta saa. Ei sitä tarvitse. Se on oman edun ja ilon kannalta, kun saa olla mukana. Ei sitä tarvitse käydä heti itkemään, jos jää. Minä muistan omasta nuoruudestani, kun mulla oli haave. Silloin Kouvolan urheilukentällä pehmeä kenttä, että piikkarit uppos nilkkoja myöten, niin kun minä pääsin 4 metriä pituudessa, niin minä että se on mun toive, se oli siihen aikaan. Minä pääsin kuuluttaa kuuluvaan 4 metriä, en enää kuullut senttiäkään mitä on päälle, vaan heti. Se oli tärkein, että se 4 metriä oli rikki. Että siis joku semmoinen oma sisäinen saavutus. Eihän se nykyisin ole tuo 4 metriä, mutta silloin 4 metriä voitettiin ja oltiin aina etunenässä. Koska meillä on urheiluvälineet ihan toisenlaisia. Että tosiaan ottaa ja monipuolisesti, että nuori harrastaa sitä. Koska sanotaan, että voimistelu on tärkeä siihen ihan ehdottomasti ja jälleen se, niin ne pallopelit on mukavia, ne on ryhmäpeliä. Opettaa toimimaan ryhmässä. Joo. Ja ryhmän kanssa voit hävitä tai voittaa. Aivan. Kerros vielä tuosta Hermannin suhteesta nuorten valmennukseen. Hermannin suhde on nuorten valmennuksen, että se pitää olla mukana ja tosiaan valmentaa sitä, että ne on monipuolisesti siinä mukana. Eikä se ole aina se. No, kerro se urheiluväline juttu. No meillähän oli urheiluväline, että meillähän oli isä hankki meille aina, meillä oli eteisen nurkas kuulakiekko keihässä ja pesäpallamailoja ja mitä niitä nyt, moukani ei ollut, se minä kyllä muistan. Niin siitä sai lapset, kulman nuoret käydä hakemassa, kun toivat takaisin. Lainat saivat. Että meillä on vissi ollut Kouvolan ensimmäinen yksityinen urheiluväline lainaa. Ja siitä tosiaan sai. Ja kyllä nyt on vanhempia joitakin sellaisia henkilöitä, joita minä en edes tunne, mutta sitten on selvinnyt, että meidän isä on niitä lapsena ohjelma. Ja varttuvat aina paremmin sitä tulee. Ja joskus ajattelin, että minä olen sitä setää saanut aivan tarpeeksi. Et minä näen sitä joka päivä. Kuulun niin, kyllä. Näin se on, mutta toisaalta se tuli häneltä varmasti paljon hyviä vaikutteita. Ja meillähän oli kotona niin rekki. Ihan siis rekki, jossa roikuttiin ja siinä on rekki tai renkaus vaihdettiin. Joo. Ja siinä sai, ja minä oikein ennätystä teen, kun minä yritin istua sen rekin päällä, että pitää mistään kiinni. Niin minulla oli tämmöinen, niin niitä muita seurannut omaa elämääni sillä tavalla, että minä halusin päästä sinne rekille ja voimistella. Ja nyt minä olen tilannut kaupungille rekin itselleni, mutta minulle tuleekin, siellä oli se rouvanin omat, sanoisi taas rekin siihen rovin oven väliin. Siinä saa roippua ja pitää kiinni. Olisiko se saada vetää sen jättiläisen rekinä tuossa? Kisat lähtee siitä käyntiin.
Mitäs muuta kysyttiin? No. Mä voisin, oikeastaan tässä on mä voisin yhden asian tähän lisätä, niin. Ihan vain Airan puolesta lisätä, kun tuossa oli puhetta, että nämä kisat on kyllä siinä mielessä niin kuin Junior Kare hyvä asia, että Hermannilla tosiaankin oli tämä lasten valmennus ja nuorten valmennus ihan se ykkösasia. Että mä muistan nuorena, kun minäkin olin painimassa, niin kyllä me Kouvolassa aina kovin vastus saatiin. Ja sitten sanotaan Sippulan poikakotiin ohjas ja näin päin pois. Ja tää tuli sitten sen valmennuksen jälkeen, tää, kun se oli tota puolustusvoimien valmentaja, niin sitten sen jälkeen rupesi näitä nuoria valmentajia. Ja oli myös hiihtoseuran puheenjohtaja, että sitä kautta niin kuin nuorten hiihto.